Papauttavaa! Kasarmin kadulla. Jee! Yeah. Ihan kohta. Nyt me ollaan täällä Helsingin Prideilla. Mut ihan kohta on se paikka. Tää ei oo yhtään niin tärkeä asia kuin tää Pride tänään. Mut täältä kadulta. Ihan tossa kohtaa, missä on toi rekka nyt. Mä löysin mun pöydän. Jes, meri näkyy. Aika sanattomaksi. Mikä zoomi? Sanattomaksihan tässä menee. Niin hyvä meininki. Tekee vaan mieli huutaa. Oh yeah! Mä oon aina halunnut kävellä tän kadun, kun mä löysin sen pöydänkin tosta ja mä tiesin, että tuolla on merenranta. Nyt se tapahtuu. Voitte päästä kenet vaan, mutta se marssii menee tohon. Olemme saapuneet Kaivopuistoon. And I'm loving it. Oh. Katsotaan, kun mä tulin tänne yksin. Mä sovin, että mä näen täällä ihmisiä. Mä en tiedä vielä, ketä mä nyt näen. Katsotaan, mihin mä päädyn. Tää on mun tuttu lenkkipuisto, joten eiköhän mulla ihan hauskaa. Heti tuli tämmönen tuliaispussi. Katsotaan kohta, mitä siellä on. Ihana maisema. Pitäisikö mun vaan mennä makoilemaan tonne nurmikolle? Ehkä. Mutta nyt eka mennään katsoa vähän, onko täällä jotain musiikkilavaa. TMV, missä on vessat silleen. Joo. Avataan nyt täältä samalla, koska why not? Tää luonto on kaivannut mua, niin kuin mäkin sitä. Nää ei oo nyt kortsuja, mitä täällä yleensä saa myös jostain. Mennään tämmösiä jotain Rolling Rainbow -karkkeja. Katsotaan maistellaanko vai mitä. Annetaanko jollekin kenties? Rauhallinen. Moi. Sinne tulee liikkuva parturikampaamo, jos tarvitsee. Oho! Ai että oikein parturikampaaja tulee. Hän lähti käymään vessassa, siis hän tekee nyt hiuslisäkkeitä ja koristeita ja... Tässä on noita koruja mä teen lusikoista ja haarukoista. Joo. Kiersin just eilen noi Turun keskiaikamarkkinat, niin tällaiset korut löyty sieltä. Joo. Tässä on tuo meidän kampaaja. Okei. Okay. Moi. Minkälaisia kampauksia? Minä teen lepiin. Letteen vai? Kun en mä ehkä halua avata tätä hiuksi. No, tästä voi tehdä yksin. Simpukkaa ja kaikki. Onks ihan niinku narua pelkkää ettei simpukka?
vaikeaa, mutta hauskaa. Nyt taitaa olla mulle tauon paikka. Mä oon viettänyt monta tuntia tutustuen moniin eri ihmisiin, ollut monissa eri porukoissa ja syönyt eväitä ja juonut eväsjuomia ja sellaista, vaikka mitä on tullut koettua. Nyt on kiva saada pikku rauha. Mä oon siis Tähtitornin mäellä nyt. Tähtitornin mäellä, niin kuin voitte huomata, niin vähän reissussa rähjääntyy. Väsyttää. Toinen pilkku on lähtenyt pois. Tää on hyvä rauhassa paikka. Olla hetki ja sen jälkeen syömään.